Niin. Mä ajattelin, kuinka noin vähän on. En sanonut mitään, mutta mä ajattelin, että se ei kyllä voinut tippua loppuun asti. Oliko se taas, ettei se pudottanut kaikkia vai? Tulee oikein Jos sä kunnolla. kuva otat, niin mä olen näin ainakin. Joo, se on se, kato se normaali asento, kato niinku vissiin, kun sähän sanoit, että sä olet neitsyt katos, niin en mä tiedä, miten sä oot neitsyönä säilynyt, jos sä tolla tavalla aina oot? Ja mä mietin, kun sä otat aina kuvia, ja mä olinko harakan peljätys. Et sä oot en mä tiedä, en mä nyt sillä tavalla hirveästi enää pelkää, mutta Jos sä ne otat, mä en uskalla kääntää ollenkaan. käänny vaan, kato menee koko aikan, kun mä otan sun puhettakin, niin katos kun alkoi yskittää, niin katos nyt kun se ei tää petty, Miten niin sä nyt petty? sun täytyy saada toiset nuo. Älä pidä Polvelet jalkaan. Ei kato, kun, joo, mä pidän nyt, kato kun ne miniat täällä, kuule se voitti aina muu kuin muu nämä jalas. Älä pidä niitä, voi tässä vaikka olla huonosti. Oot Se villasukat. on Niin. kielletty, nuo pannaan. Niin katos, niin joo, se syntymäpäivän homma, niin me ruvetaan juhlimaan sit jos säkin juhlit, niin sit juhlitaan. Nyt se hävisi kokonaan. Mihin se Petty lähti? Seuraa, kato sä pääset niin oikein nyt, mihin sä menit taas? Kesän syntymäpäivistä. Ei, mä juttelen sitä, että koska niitä ruvetaan viettämään. Mun syntymäpäivini. Niin. Joko 91 tai mitä vietetään sitten? Jos mä 91 täytän, niin niitä vietetään syyskuun 18. päivä. Kyllä mä sen varmaan tiedän, mutta vietetäänkö niitä, kun viimeksi ei kuulemma saanut viettää mitään? Sitten kun tulee syyskuun 18, sit voidaan mennä jonnekin vaikka syömään. Mennään ja Niin kun mä en sit maksanko mun tyttären. ei sun mitään tarvitse, kyllä mä rupean säästämään Älä nyt kuule, kun mä rupean tommosia puhumaan, niin silloin sä rupeat kaivamaan perstaskustua. Joo. Menes nyt istumaan sinne pöydän viereen ja niin katos kun jutellaan vähän tarkemmin. Otatko sä tässä kuvasit tästä maitotölkistä? No mä otan siitä maitotölkistä ja mikä sit toi pullalautainen Ei, komis. mutta nyt Petty, et kyllä pidä noita kenkiä enää. Ei kun tää oli jo 3. kerta kun sä meinasit mennä Tässä nurin. voi käydä huonosti. Juu, en mä kato, kun viimeis kun Tuula ja Pertti oli tää, niin Tuula sanoi, miten sä tommosia pidät, missä ne toiset arvot tuossa puhuu, semmoset varrelliset. Niin, kato ja nyt puhun noin, kun mä sanoin, ne on niin lämpimät, en mä tämmöisiä Joo, mutta tuossa voi käydä huonosti. Tämä on noita ei saa. Mitä sä siellä? Petti, kuules nyt. Koska se jääkiekko alkaa sieltä? Oleks sä kattonut? MM-kisat tulee. Kiitos. Oleks sä jääkiekko seurannut yhtään? En mä oo kattonut ne mitään. Se nuukkeri vaan? Mä katon snukkeri vaan. Niin. Juo kaffes ja anna semmoisen olla se. En mä vähän matkaa vielä otetaan tämmönen. Kato, kun sä höpötät, niin on kiva sit jälkeenpäin kuunnella. Petty höpinöitä. Kiva kuunnella Petty höpinöitä jälkeenpäin. Niin. Mitä se hei toi maila, niin onko se mitään, kun mä käyn täällä vallaajan, enkä mä käyn mailaa katsomassa yhtään, kun ei kai se, mutta silloin se topi siellä sit on. Niin, mitä? Niin, mailalla on se topi siellä. Niin, kun mä en siellä nyt, en mä soittanutkaan silloin. Eikö se kokon sitä sellaisi sinne makuukamariin, tai katsoko se ruvetaan nyt sitä putkiremontti tekemään. Niin, koska se sinne Somerolle? Hän ottaa Annen tykö. Niin, Somero. Sinne Lietoon. Lietoon se oli. Niin. Niin koska se sinne Lietoon ne menee sitten loppujen lopuksi? En mä tiedä, mutta kun hän sanoi, että huomenna tulee semmoiset miehet, kun sanoo, mitä hänen täytyy tyhjentää. Niin, ja sitten hän sanoi, että ei hän tiedä sit, jos täytyy makuukamari tyhjentää, mutta kun hän tykkää makuukamari olisi semmoinen, ettei sinne mennä ollenkaan putkiremontti tekemään. Mutta en mä tiedä, että se oli huomenna kaikki. No auttaako ne lapset sitä yhtään siinä sitten? Joo, ne tulee sitten auttamaan. Maila sanoi, että se on ihan hyvä, kun hän täyttää 85 kesäkuun lopussa, niin putkiremontti tulee siksi valmiiksi, niin ne tulee tekemään hänen siivoa sitten. Niin, hän saa lahjaa siitä, kun lapset siivoo ja laittaa kaikki kuntoon.
Kato, putkiremontti oikein on kauhea se. No pölyä Ja koska sinne meinaat sinne Paulalle mentäis katsomaan? Siis me koskaan Paula, hän sanoi nytkin, kun sehän soittaa mun aika usein. Niin hän sanoi, nyt hän jo tää koton kävelee ilman keppiä. Sitten kun hän lähtee kauppaan, niin hänellä on vielä rollaattori. Että sitä matkaa hän ei jaksa kävellä ilman. Kato, kun se on sen verran vaan se toinen jalka sitten vielä semmoinen. Mutta koton hän kävelee siellä sisällä ihan ilman keppikin. Aika hyvin parantui. Olisiko hei, odotas nyt, että nyt on huhtikuu alkoi ja tänään muuten aprillipäivä, jos sä huomaat. Yritin aprililta äitiä. Se ei ole kukaan aprilla. Joo, mä yritin aprililta äitiä, mutta ei se onnistunut, kun se oli päivää aikaisemmin varoittanut mua, että muista, että on aprillipäivä. Niin. Miten sä mahdat nyt? Mä kuvaan, kato tämmönen oikein, kato, tää on tämmönen näin juttu, kato kun kuvataan, kun mä lähetän ilmoille, jos mä ilmoille. Meillä on uusi pakastin jääkaappi. Pitääkö sitäkin kuvata? Sä voit sen kuvata nyt. Mä otan sen, oletko sä uuden ostanut? Se on uusi, ihan uusi. On mitä vanha? Ei, kato, vanha toimisi ihan hyvin. Niin, mut piti saada vaan, kun oli liikaa rahaa. 3 vuotta ollut, niin kauan kun tää talo on ollut olemassa, alkuperäinen. Ja mä sanoin Pertille, että joskus kun me ollaan kesää pois, siellä oli niin kauhea vesi sit, joka toi jää siellä, kun se on niin kauan käynyt. Niin, jos se sulaa, niin kuvittele sitä määriä ja täällä on parkettilattia. Joo, just joo, ihan ei totta. Ei muuta tarvittu kuule, niin Pertti hommas toi. Niin, joo, se ihan kulutti totta. varmaan sähköäkin enemmän, vanha kuluttaa. Joo, ei se, mutta se vesihomma, kun tulee, kato se, että meillekin kerran tuli vettä, mutta vaikka se sulattaa sen automaattisesti, johonkin se vesi niin, joskus se vesi menee sitten. Se täytyisi olla semmoinen keräilyallas siellä alhaalla, kato, niin mulla ei kai ole sitä, niin mulla meni lattiaan sit, kun se päästi sen pois sieltä, niin se sulaa pikkuhiljaa, mutta se ei jäädy koskaan. Tosi hyvä. Mutta siellä tarvitsisi olla semmoinen, ei tossakaan ole sitä, kato, se tarvitsisi olla semmoinen, joku astia, siellä pitäisi olla joku, en mä tiedä onko tossa, kyllä niin yleensä on, mutta mä en tiedä, että mulla meni lattialla kyllä kun päästi, että mä en tiedä mikä. Mä luulin, että vesijohto halkesi, kato, kun mulla meni kaikki Samperi yhtäkkiä valuu, just viikko pari. Niin, mutta se jonnekin ulos ja sit tahtis mennä. Niin, tarvitsisi joo, mutta ei täällä oikein voi mennä. Mutta kyllä toi nyt pitkän aikaa menee, ei sitä nyt tarvitse pelätä. Ei, ja mä kasvan sit jo koiran putkiin. Niin. Et sä kasvaa yhtään mitään putkiin. Niin, katos, niin sitä mun piti katsoa sinne, että Paulalla niin toukokuussa, jos alkupuolella kuukauden päässä suunnilleen, niin mentäis. Nyt on vielä tämmönen vähän talvi. Mun sopii koska vaan ei. Sen mä tiedetään, sul käy kuule kaikkia, niin kuin se maailmanympärysmatkakin on vielä. Näit sä kaikki syödään. Tosi hyvä tämä. Olisitko sä Petty vielä sinne kuuntele, olisitko sä maailmanympärysreissulla vielä lähdössä, jos joku tulisi mukaan? Eikö sä muista, kun sä juttelit? Niin miten jos... Maailmanympärireissulla lähdössä, jos vaan joku tulisi mukaan, niin... Eikö sä muista, kun sä juttelit, että sä lähtisit vaikka maailman ympäri? Joo, lähtisin, kun joku tulisi. Sitä mä meinaan niin, että siinä on, kato Petty. Mutta kun niin sanoo, mulla on verenpainet, ja kun mä olen niin vanha, niin hän sanoo, että en mä saa lentokone mennä. Ei semmoista ole olemassa. Eikö niin ole lääkkeet? Mun verenpaine ei, mutta hyvin vähän. Ei mun verenpainet on nytkään ollut pitkän aikaa, kun on meitaattu monen vuoteen. Mutta mä syön jatkuvassa niin 1 tabletin päivässä. Mun täytyy ottaa tosta noin, mä lopetan tän, kun mä otin tähän vähän, nauhoitin tätä. Niin... Maitoteokki mä otan tänään. Ota joo, se on ihan lehmän maito, hyvä joo. Petty, kato, me syödään sun pullat pois ja sit sä pääset taas nuukkeriin katsomaan, kaikki on hyvin kuule. Ei nuukkeri tuu tänä päivänä. Ei, mut huomenna aamusta alkaa nuukkerit kuule heti taas. Joo okei, hei hei.